Lämpimästi tervetuloa kaikille Ursan esitelmätilaisuuteen. Se suora toistetaan nyt ensimmäistä kertaa suoraan YouTubeen. Kehitys kehittyy. Mahtavaa. Tervetuloa kaikki. Yleisökysymyksiä otetaan ehdottomasti myöskin tässä esitelmässä. Niitä voi esittää tuossa YouTubeen chatissa, joka näkyy teille riippuen siitä, oletteko pöytäkoneella vai kännykällä, muulla mobiililaitteella, varmaan vähän eri paikassa, mutta siellä pystyy niitä tekemään. Ja kaikki on ainakin kuulleet Albert Einsteinista, ja moni tietää hänen kehittäneen yleisen suhteellisuusteorian. Se on yhä edelleen yli 100 vuotta myöhemmin parhaiten toimiva teoria gravitaatiolle. Mutta yleinen suhteellisuusteoria ei ollut Einsteinin ainoa anti tieteelle. Ja nyt mietitäänkin, että mikä on Einsteinin tieteellinen perintö kokonaisuudessaan. Ja meille on tullut puhumaan tästä aiheesta professori Heikki Oja, joka hiljattain paneutui Einsteinin alkuperäisiin kirjoituksiin tavoitteena selvittää, mitä Einstein on todella sanonut ja tutkinut. Ja tämä perehtyminen Einsteinin tutkimuksiin poiki tänä syksynä ilmestyneen kirjan Einsteinin perintö. Heikki, ole hyvä. Kiitos. Joo, ensinnäkin tämä taas täytyy selittää, että lippis, joka on päässä, tämä on niin sanottu mikrofonilippis. Vuosi takaperin me kokeiltiin yhden Yleisradion toimittajan kanssa, että miten äänenlaatu on paras, ja se osoittautuu, että tämä on se versio, eli mulla on päässä lippis, siitä lipasta roikkuu rautalanka, ja rautalangassa on sitten iPhonein vanha handsfree-laite, ja tällä tavalla mikrofoni pysyy tässä suun edessä, ja äänenlaadun pitäisi olla kelvollinen. No niin, mutta sitten itse asiaan, Anne näytti häipyvän tuosta linjoilta, mutta me pysytään tässä Einsteinin seurassa. Eli mä olen Einsteinia fanittanut ihan nuoresta alkaen. Kirjastosta rupesin lukioiässä lukemaan kaikkea, mitä suhteellisuusteoriasta löytyi. Ja siellähän ei kovin paljon siihen aikaan löytynyt, mutta innostuin aiheesta ja sitten yliopistossa rupesin opiskelemaan fysiikkaa, matematiikkaa, suhteellisuusteoriaa, tensoreita, kaikenlaista jännittävää, mikä liittyy Einsteiniin. Sitten kun mun urani Ursassa alkoi 70-luvulla, niin pari ensimmäistä kirjaa oli Einsteiniin liittyviä. Ensiksi Raimo Keskisen kanssa me kirjoitettiin Mustaa aukkoa etsimässä. Mustat aukot oli silloin just semmoista kuuminta uutuutta, joka oli tulossa kaikkien tietoisuuteen. Ja sitten Osmi Vilhun kanssa toimitettiin tämmöinen kirja Albert Einstein, tutkija ja ihminen, jossa sitten monipuolisemmin käsiteltiin Einsteinin henkilöä ja hänen töitään. Ja nyt sitten siitä on 40 vuotta kulunut ja on ilo taas ollut tehdä yksi uusi Einstein-kirja. Tällä kertaa mä luin läpi kaikki nämä Einsteinin alkuperäiset tutkimukset. Einsteinin suuhun on pantu vaikka mitä asiaa. Mä halusin katsoa, mitä hän oikeasti itse on sanonut näistä asioista, minkälaisia tutkimuksia hän silloin teki. Ja tästä sitten syntyy tämä Einsteinin perintö. Kirja, josta löytyy sitten kaikenlaista hauskaa ja jännittävää sieltä Einsteinin ajatuksista. Einstein on tässä kuvassa vuonna 1905 nuorena patenttitoimiston virkailijana Sveitsissä. Hän on vastikään mennyt naimisiin, saanut lapsen. Hän on useita vuosia jo pohtinut ajan ja avaruuden ongelmia opiskeluajoistaan lähtien ja samaan aikaan jo pari vuoden ajan tarkistanut patenttitoimistossa näitä erilaisia ideoita, mitä ihmisiltä tulee tämmöisten uusien ideoiden ruotimisessa. Hän joutui käyttämään ihan samoja harmaita aivosoluja, joita käytetään ajan ja avaruuden ongelmien selvittämisessä. Silloin 1905 oli tämmöinen Einsteinin ihmevuosi, jolloin hän julkaisi artikkeleita atomeista, valokvanteista, ja silloin syntyi suppeampi suhteellisuusteoria.
käydään ensin vähän läpi näitä odottamattomia uusia yhteyksiä, joita hän näistä asioista löysi aineen ja energian, ajan ja avaruuden välillä. Hänen ensimmäiset julkaisunsa koskivat kvantteja ja atomeja. Eli parilla kuukaudella oli nämä kvanttiasiat edellä tätä erikoisen suhteellisuusteorian keksimistä. Hän tutki valosähköistä ilmiötä, mitä varten valo irrottaa metallista elektroneja. Se osoittautui, että siinä ei ole olennaista se, kuinka kirkasta se valo on, joka osuu siihen metallin pintaan ennen kuin sieltä alkaa. No se näkyy siihen aikaan pieninä kipinöintinä siinä metallin pinnassa. Siinä välähteli vähän, kun pimeässä katseli sitä, taikka hämärässä katseli sitä. Eli se valon voimakkuus ei vaikuttanut siihen välähtelyyn, elektronien irtoamiseen. Ainoastaan valon aallonpituus vaikutti siihen. Hyvin lyhytaaltoinen valo, ultraviolettivalo, irrotti elektroneja. Pitkäaaltoinen valo, infrapunasäteily, ei irrottanut. Ja tätä pohdittuaan Einstein tuli siihen tulokseen, että valon täytyy koostua, edetä avaruudessa, osua siihen pintaan ikään kuin pieninä hiukkasina, ammuksina. Jos ammuksella on tarpeeksi energiaa, eli se on riittävän lyhytaaltoista, niin se pystyy irrottamaan siitä elektronin. Jos sillä on vähemmän energiaa, niin kuin infrapunasäteilyllä on, se ei pysty sitä tekemään. Max Planck oli 5 vuotta aikaisemmin pannut alulle koko tämän kvanttihomman, kun hän oli tutkinut niin sanottua mustankappaleen säteilyä, eli millä tavalla tämmöinen ideaalinen mustakappale oikein säteilee. Sitten tulee semmoinen tunturin muotoinen kuvio lyhyillä aallonpituuksilla vähän, valon aallonpituuksilla enemmän ja sitten taas pitkillä aallonpituuksilla vähemmän. Ja hän vaivasi pitkään päätään, että mikä yhtälö antaa tämän muotoisen tunturin. Ennen kuin keksi sen yhtälön, aika mutkikas yhtälö, hän keksi sen ihan kokeilemalla. Mutta sitten kun hän yritti johtaa tätä, niin hän huomasi, että ainoa mahdollisuus, millä tämmöinen yhtälö saadaan, on se, että valo ja säteily lähtee aineesta liikkeelle kvantteina. Siis ei tasaisena virtana, vaan yksittäisinä kuin pieninä hiukkasina. Hän kuitenkin uskoi, että tämä tasaantuu sitten, kun valo lähtee leviämään ympäriinsä, niin sitten nämä kvantit hajoaa ja etenevä valo on sitten tasaista. Mutta Einstein meni pitemmälle. Hän ajatteli, että jos kerran aine on atomeina, niin kuin hän oli tutkimuksessaan huomannut, että aine on atomeja, niin myös säteily on tavallaan säteilyn atomeja. Niitä sanottiin kvanteiksi. Eli energia säteilyssä etenee avaruudessa pieninä hiukkasina kvantteina ja osuu pintaan pieninä hiukkasina, eli kvantteina. Max Planck ei tätä sulattanut, tätä, että se myös etenee ja osuu pintaan. Hän arveli ainoastaan sen, että se lähtee, mutta Einstein johti tästä valosähköisestä ilmiöstä sen, että se etenee myöskin kvantteina. Samoihin aikoihin, kun hän 1905 julkaisi tämän kvanttiteorian yhden perusartikkelin, hän teki myös väitöskirjaa. Hän tutki sokeriliemen ominaisuuksia, mitä enemmän sokeria pantiin veteen, sitä jäykemmäksi se tuli. Ja hän pystyi siitä laskemaan molekyylien koon, kuinka suuri on sokerimolekyylit. Hän sai tulokseksi, että 1 millimetrille mahtuu peräkkäin noin 3 miljoonaa molekyyliä. Se on hyvin lähellä sitä todellista kokoa. Eli sekä aine että energia esiintyy luonnossa kvantteina. Seuraavana vuonna 1906 hän pystyy vielä osoittamaan, että myös mekaaninen energia, esimerkiksi jonkun jousen värähtely,
on kvantittunut. Että se ei ole jatkuvaa, vaan se on pieninä hyppyinä, kvantteina. Eli kaikki energia koostuu kvanteista. Vaikka se näyttää niin tasaiselta, niin se on kuin pieniä hiukkasia. No, pari kuukautta myöhemmin, 1905, hän sitten kehitti suppeamman suhteellisuusteorian. Siinä lähtökohdaksi otetaan se, että valon nopeus on vakio. Hän ei ottanut sitä lähtökohdakseen sen takia, että se oli kokeellisesti havaittu. Michelson ja Moly, kaksi tutkijaa, oli huomanneet, että kun koitetaan mitata valon nopeutta toiseen suuntaan, kun maapallo menee radalla ja toiseen suuntaan, se on aina ihan sama, riippumatta siitä, mihin suuntaan tämä säteilylähde etenee. Einstein perusti tämän vakiohomman siihen, että Maxwellin yhtälöt, eli sellaiset sähkömagneettisen säteilyn yhtälöt, jotka parikymmentä vuotta aikaisemmin oli kehitetty, ne sanovat, että valon nopeus on vakio. Ja Einstein luotti Maxwelliin niin kuin vuoreen. Hän lähti siitä, että valon nopeus on vakio. Ja tästä hän pystyi aika yksinkertaisella matematiikalla, nykyisellä koulumatematiikalla, pystyisi hyvin lukemaan tämän Einsteinin ensimmäisen suhteellisuusteorian artikkelin liikkuvien kappaleiden elektrodynamiikasta. Siinä ei paljon neliöjuurta vaikeampaa asiaa ole. Siitä seuraa luonnollisena seurauksena, että jokaisella havaitsijalla on oma aikansa. Ja mitä vauhdikkaammin tämä havaitsija liikkuu toisten suhteen, sitä enemmän hänen aikansa hidastuu. Ajan lisäksi myös avaruus muuttuu, välimatkat lyhenee, eli avaruus menee littanammaksi. Ja kolmantena vielä, että massa kasvaa. Einsteinin aikaan ei valon nopeuden lähellekään päästy, mutta Einstein laskuissaan näki sen, että valon nopeus on semmoinen ylittämätön raja-arvo. Kun sitä lähestytään, niin nämä kaikki ilmiöt menee yhä pahemmaksi ja pahemmaksi. Aika alkaa mataa yhä hitaammin ja hitaammin. Välimatkat lyhenee yhä enemmän ja enemmän, kun lähestytään valon nopeutta. Ja kuukautta myöhemmin, kun Einstein oli kesälomansa viettänyt, se huomasi vielä yhden, niin kuin hän sanoi, hassun ja kiehtovan sovellutuksen tästä yleisestä suhteellisuusteoriasta, ei kun suppeasta suhteellisuusteoriasta, eli tästä valon nopeuden vakiohommasta. Seuraa myöskin se, että aine itse asiassa on sama asia kuin energia. Siinä äsken näkyy, että kun kun lähestytään valon nopeutta, massa kasvaa. Eli siinä, kun kappaleelle annetaan lisää energiaa, sen massa kasvaa. Vastaavasti, jos kappaleesta otetaan pois energiaa, sen massa pienenee. Ja Einstein päätteli, että massa on energiaa. Ja hän johti sieltä tämän kaavan E on MC toiseen, jota on sanottu maailman ehkä tunnetuimmaksi matemaattiseksi kaavaksi. Ja tämä kaava sanoo, että energia E on sama asia kuin massa M, mutta niillä on hyvin suuri muuntosuhde. Valon nopeuden neliö täytyy olla siinä suhteessa. Aine on tiivistettyä energiaa. Me palataan tähän vielä tässä myöhemmin. Sitten Einstein jatkoi seuraavan 10 vuoden ajan pohdintojaan. Hän koitti kehittää yleisemmän suhteellisuusteorian. Tämä suppea suhteellisuusteoria pätee vain silloin, kun havaitsijat liikkuu tasaisesti toistensa suhteen. Toinen liikkuu toiseen suuntaan ja toinen on esimerkiksi paikallaan. Mitään kiihtyviä liikkeitä tai edestakaisia liikkeitä hän ei siinä suppeassa suhteellisuusteoriassa käsitellyt.
nyt hän koitti yleistää tämän asian, että mitenkä, minkälaisia ilmiöitä tulee vastaan, jos sallitaan minkälaiset tahansa liikkeet. Tässä kuvassa on muuten Einstein 20-luvun alussa, eikö se komea tukka liehuu tuulessa. Hän on vastikään kehittänyt yleisen suhteellisuusteorian valmiiksi, saanut Nobelin palkinnon maineensa huipulla. Ja nyt täältä yleisen suhteellisuusteorian kehittämisen yhteydessä hän löysi uusia aineen muotoja. Tähän aikaan, kun hän aloitti tätä hommaa 1905, ajateltiin, että aine koostuu negatiivisista elektroneista ja positiivisista protoneista. Kaikki kerättäisiin niistä kasaan. Aine voi olla kiinteää tai nestettä tai kaasua. Siinä on ne aineen kolme olomuotoa ja sitten neljäntenä usein esitetään se plasma, jossa elektronit ja protonit huitelee erikseen. Esimerkiksi auringossa on niin kuuma, että siellä kaikki molekyylit on hajonneet, että siellä atomiytimet on erikseen ja elektronit erikseen. Mutta nyt sitten alkoi löytyä uudenlaisia aineen muotoja. Ja yksi näistä uudenlaisista aineen muotoista on musta aukko. Tämä keksittiin 1916. Karl Schwarzschild, saksalainen fyysikko, tähtitieteilijä, ratkaisi nämä Einsteinin yleisen suhteellisuusteorian yhtälöt. Ja hän löysi silloin mustan aukon. Hän huomasi, että kun aine pakataan yhä tiheämmäksi ja tiheämmäksi, tähti, esimerkiksi aurinko, jos sitä ruvetaan painamaan yhä tiheämpään ja tiheämpään muotoon, nythän se on tuommoista miljoonan kilometrin luokkaa, mutta jos se painetaan säteiltään muutamaan kilometriin, sen luonne muuttuu yllättäen. Siellä vastaan tulee raja, jossa avaruus kaareutuu umpeen sen tähden ympärillä. Yleinen suhteellisuusteoriahan toimii sillä tavalla, että se kertoo, että massa kaareuttaa avaruutta. Että gravitaatio on todellisuudessa sitä, että avaruus on vähän kallellaan, kun se massa painaa sitä kuopalle. Schwarzschild laski, että auringon säde 3 kilometriä on se raja. Silloin avaruus kuroutuu umpeen ja se tähti häviää jonnekin. Tämä on semmoinen tiheys, jota silloin ei missään pystytty saavuttamaan muuta kuin laskuissaan. Mutta Schwarzschild pystyy näyttämään, että siinä on semmoinen niin sanottu tapahtumahorisontti. Sen sisältä ei voida nähdä mitään, tai siis me ei voida nähdä sen sisälle koskaan, koska edes valo ei pääse karkuun sieltä kuilun pohjalta. Se on niin syvä kuilu, se on reikä avaruudessa, johon kaikki vain häipyy, mutta mitään ei tule takaisin. Ja sitten Schwarzschild pystyy laskemaan, että mustan aukon sisällä tapahtuu vielä pahempaa. Se aine, joka menee tämän rajan läpi, jos aurinko luhistuu tähän 3 kilometrin säteeseen, se aine saman tien jatkaa matkaansa sinne mustan aukon keskipisteeseen. Sinne muodostuu niin sanottu singulariteetti, semmoinen erikoispiste, jossa teorian mukaan aineen tiheys kasvaa äärettömän suureksi. Schwarzschild itse totesi, että tällä ei näytä olevan mitään fysikaalista merkitystä, koska sellaista tilannetta, jossa aine pakkautuu äärettömän tiheäksi, ei voi olla olemassa. Me ei tiedetä tälläkään hetkellä, minkälaisessa muodossa aine on mustan aukon sisällä, pakkautuuko se siellä keskellä todella pisteeksi, äärettömän tiheäksi.
Täytyy muistaa, että Einstein itse ei uskonut mustiin aukkoihin. Hänen teoriansa kyllä antoi sellaisen tulokseksi, mutta Einstein ei sitä uskonut. Toinen uusi Einsteinin keksimä aineen olomuoto on nimeltään vähän mutkikkaampi Bosen Einsteinin kondensaatti. Bose oli intialainen fyysikko, joka lähetti Einsteinille hyvän keksinnön. Sitä ei ollut huolittu mihinkään tieteelliseen lehteen, mutta Einstein näki heti, että sehän oli loistava keksintö. Käänsi sen saksaksi, julkaistiin sitten saksalaisessa lehdessä. Ja Einstein itse laski heti eteenpäin näitä Bosen ideoita. Ja hän huomasi sen, että jos ainetta jäähdytetään yhä kylmemmäksi ja kylmemmäksi, niin silloin näiden Bosen ja hänen omien laskelmiensa mukaan aine saavuttaa semmoisen energiatason, semmoisen nollatason, eli sillä ei ole lainkaan energiaa. Tämä liittyy nyt taas tähän kvanttimekaniikkapuoleen, eli tähän valosähköiseen ilmiöön, jota Einstein oli kehitellyt ja siitä johdettuun kvanttimekaniikkaan. Tämä ei liittynyt yleiseen suhteellisuusteoriaan, vaan tämä on niitä aineen pienimpiä muotoja. Einstein oli hyvin monipuolinen, kun hän käsitteli sekä aineen suurimpia että aineen pienimpiä muotoja. Tämä oli tätä pientä hommaa, mikrokosmosta. Tämä oli yksi sellainen Einsteinin ennustus, että aineen olomuoto muuttuu toisenlaiseksi siellä äärimmäisen kylmyyden, eli nollapisteen tuntumassa. Mutta Einstein ei itse tiennyt, että kuinka harvaa aineen täytyy olla, kuinka kylmää sen täytyy olla, jotta tämä muutos tapahtuu. 70 vuotta tätä asiaa sitten tutkittiin ja kokeiltiin, ennen kuin sitten 1990-luvulla pystyttiin valmistamaan Bosen Einsteinin kondensaattia. Se osoittautui, että aineen täytyy olla ensinnäkin hyvin harvaa, 100 000 ilman tiheydestä, mutta ennen kaikkea sen täytyy olla erittäin kylmää. Täytyy päästä lähelle 1 000 000 kelviniä siitä absoluuttista nollapisteestä ennen kuin mitään tapahtuu. Mutta tässä kuvassa on yhden tutkijaryhmän kuvaus. Tässä lämpötila muuttuu vasemmalta oikealle. Eli siinä vasemmalla on ensin tämmöinen pilviainetta, jota jäähdytetään ja jäähdytetään. Ja sitten keskimmäisessä kuvassa huomataan, että silloin kaikkein kylmin osa siitä pilvestä muuttuu toisen näköiseksi. Ja sitten tämä toisen näköisen aineen osuus kasvaa, kun päästään vielä kylmempään. Eli siellä todella tapahtuu muutos, syntyy tämmöistä Bosen-Einsteinin kondensaattia. Eli tästä kaasusta kondensoituu, tiivistyy uuden tyyppistä ainetta. Sitä opittiin valmistamaan 1990-luvulla. Siitäkin valmistajat sai Nobelin palkinnon, kun se oli niin uudenlaista. Ja osoittautui, että ne todella siellä nollaenergiatilassa, ne atomit niin kuin tavallaan liittävät kätensä yhteen, niin kuin sinne muodostuisi yksi tämmöinen superatomi, jossa tuhansia atomia istua nököttää vierekkäin, mutta ne pitää selvästi toisiaan kädestä kiinni, koska se on niin kuin yhtä ainoaa kiinteää ainetta. Ja tämä on niin omituista ainetta, että siinä pystytään esimerkiksi valo saamaan aikaan hidasta valoa, itse asiassa valo pysäyttämään. Kun lähetetään valo loistamaan tämän Bosen-Einsteinin kondensaatin läpi, niin se saadaan hidastumaan. Alkuun se saatiin polkupyörän nopeuteen, sitten kävelynopeuteen ja sitten 90-luvun lopulla löydettiin semmoinen konsti, jolla valo voitiin pysäyttää. Eli valon nopeus on tavallisesti se 300 000 kilometriä sekunnissa, niin täällä Bosen-Einsteinin kondensaatissa valon voi pysäyttää. Se ei mene ollenkaan eteenpäin. Tämä oli hyvin omituinen tulos, mutta sitä on nyt sitten fysiikassa ruvettu käyttämään hyväksi. Ja sitten kolmas uusi aineen muoto, jonka Einstein keksi,
tai itse asiassa ei Einstein keksinyt, mutta Einsteinin yhtälöt keksivät. Einstein itse ei edes huomannut tämmöistä keksineensä. On nimittäin antimateria. Einstein kehitteli 1920-luvun puolessa välissä semmoista yhtenäisteoriaa, jossa hän koitti saada gravitaation ja sähkömagneettisen teorian niin kuin saman kannen alle löytämään yhden yhtälön, joka kuvaisi sekä sähkömagnetismia että gravitaatiota. Siinä hän ei onnistunut, mutta tämä yksi hänen yritelmänsä oli semmoinen, jossa hänen yrityksensä kaatui siihen, että tämä hänen teoriansa ennusti mahdottomia asioita. Se ennusti sitä, että täytyy olla semmoista ainetta, jossa on myös positiivisia elektroneja ja toisaalta negatiivisia protoneita. Einstein luuli, niin kuin kaikki hänen aikanaan luulivat, että elektroneja on vain negatiivisia ja protoneja on vain positiivisia. Mutta tämä Einsteinin teoria sanoi, että niitä on myös toisenmerkkisiä, sekä elektroneja että protoneja. Einstein yritti kaikin tavoin päästä tästä ongelmasta eroon, mutta teoria sanoi näin. Lopulta Einstein hylkäsi tämän teorian, koska se ennusti mahdottomia. Pari vuotta myöhemmin Dirac ennusti ihan toista kautta sen, että on olemassa myös positiivisia elektroneja. Ja taas pari vuotta myöhemmin ne todella löytyivät. Tässä kuvassa on yksi positiivisen elektronin eli positronin jälki. Se tulee täältä alavasemmalta, läpäisee 5 millin lyijylevyn, jossa se hidastuu sen verran, että se sitten vähän kaarevammin kääntyy taas tuonne vasemmalle ylöspäin. Tämä oli ensimmäinen kuva, joka positronista saatiin tai sen jäljestä. Se löytyy kosmisista säteistä, avaruudesta tulevasta säteilystä, joka oli ilmakehässä muodostunut tämmöisen. Eli tätäkään Einstein ei uskonut eikä edes jälkikäteen huomannut, että hän on ennustanut antimaterian olemassaolon. Se on huomattavasti jälkikäteen, kun Einsteinin näitä vanhoja artikkeleita on tutkittu. No sitten vielä neljäs uusi aineen muoto, joka liittyy mustiin aukkoihin, on niin sanottu valkoinen aukko. Se sylkee ainetta tyhjyydestä tai sitten musta aukko saattaa ponnahtaa takaisin joskus aikojen kuluttua valkoiseksi aukoksi. Näitä ei ole vielä löydetty, mutta näiden teoriaa kehiteltiin venäläinen Novikov 1960-luvulla. Hän laskeskeli, mitä siellä mustien aukkojen sisällä oikein on. Hän tutki semmoista mustaa aukkoa, jolla on valtavan suuri sähkövaraus. Sen sisällä se aine, jos se varattuna lähenee sitä keskipistettä, niin nämä hylkii samanmerkiset varaukset toisiaan. Ja hän laski, että jossain olosuhteissa sinne keskelle ei muodostukaan singulariteettia, vaan tämä aine sujahtaa läpi ja alkaa laajentua uudestaan. Mutta se ei voi laajentua samaan avaruuteen, josta se on lähtenyt. Sen sijaan se voi laajentua toiseen avaruuteen. Nythän tämä Schwarzschildin ratkaisu, se on semmoinen symmetrinen. Eli jos piirretään sen kuva, niin nähdään, että ylhäälle yhdessä avaruudessa muodostuu musta aukko, mutta ainakin matemaattisesti sinne alapuolelle muodostuu toinen samanlainen suppilo. Eli siitä meneekin tämmöinen madon reikä läpi. Ja siellä toisella puolella saattaisi sitten olla valkoinen aukko, joka avautuu johonkin toiseen avaruuteen. Eli se on mahdollista, että nämä meidän avaruuden mustat aukot, jotka esimerkiksi tähti romahtaa mustaksi aukoksi, aine painuu sinne singulariteettiin, niin se saman tien sitten sukeltaa esiin jossain toisessa maailmankaikkeudessa tyhjyydestä näennäisesti. Tällaista sanotaan valkoiseksi aukoksi. Nämä nyt on aivan teoreettisia
oletuksia. Fysiikka sallii tämmöisen, mutta meidän maailmankaikkeudesta ei ole toistaiseksi nähty mitään. On kyllä etsitty tämmöisiä räjähtäviä kappaleita, jotka voisivat olla mustia aukkoja, mutta siitä ei, merkkejä niistä ei ole vielä näkynyt. Uusia energiamuotoja. Äsken puhuttiin uusista aineen muodoista ja uusista yhteyksistä. Nyt puhutaan sitten uusista energian muodoista, joita Einsteinin yhtälöt antaa. Ensimmäinen on, joka nyt tähän otetaan, on gravitaatioaallot. Eli tämä tulee sieltä Einsteinin yleisestä suhteellisuusteoriasta. Painovoima on todellisuudessa avaruuden kaareutumista. Ja nyt jos esimerkiksi kaksi mustaa aukkoa, kaksi neutronitähteä, kaksi mitä tahansa tähteä kiertää toisiaan, ne molemmat heiluttaa vähän avaruutta. Ja tämmöinen säännöllinen heilunta saa aikaan aaltoja avaruudessa. Näitä sanotaan gravitaatioaalloiksi. Niitä syntyy massojen liikkeessä, esimerkiksi kaksoistähdissä, taikka massojen räjähtämisessä tai luhistumisissa. Se on sama kuin veteen heitetään kivi, siitä lähtee aaltoja etenemään. Jos avaruudessa räjäytetään suuri tähti, siitä lähtee, jos se ei ole täysin symmetrinen se räjähdys, niin siitä lähtee aaltoja etenemään ulospäin. Eli tämä on tämmöinen toinen uusi säteilymuoto, josta ei tiedetty mitään ennen suhteellisuusteorian, yleisen suhteellisuusteorian kehittämistä. Tunnettiin vain nämä sähkömagneettiset aallot, mutta nyt löydettiin myös gravitaatioaallot. Näitä etsittiin 100 vuotta ennen kuin ne löydettiin, mutta sitten ne löydettiin oikeasti. Vuonna 2015 oli saatu rakennetuksi tarpeeksi herkät antennit, ne mittaa peilien välimatkaa kahdessa toisiaan kohti suorassa suunnassa noin 4 kilometrin pituisella matkalla. Ja hyvin tarkoilla laitteilla sitten yhdistellään näitä valoaaltoja niin, että saadaan mitatuksi äärimmäisen pieniä heilahteluja näissä välimatkoissa. Sillä tavalla löydettiin pientä avaruuden aaltoilua. Esimerkiksi tämä ensimmäinen gravitaatioaalto, jota löydettiin, se aalto on aika juhlava nimi tämmöiselle. Jos me mitattaisiin auringon ja lähimmän tähden Alfa Centaurin välimatkaa, niin tämä välimatka olisi muuttunut siinä aallossa enimmillään ihmisen hiuksen paksuuden verran. Se on se gravitaatioaallon, hyvin voimakkaan gravitaatioaallon mittakaava. Eli siinä aalto nyt on todella aika komea sana, mutta niin sitä sanotaan. Ja nyt sitten sen jälkeen on useita vuosia tutkittu näitä erilaisia aaltoja, joita sieltä on löydetty. Laitteet on tullut herkimmäksi ja nykyään suunnilleen kerran viikossa löydetään joku gravitaatioaalto kulkee tästä meidän kohdalta aurinkokunnan läpi. Sieltä on löydetty mustien aukkojen törmäyksiä, niiden massat vaihtelee sieltä pienimmästä mustasta aukosta jonnekin 100 auringon massaan. Samoin on nähty neutronitähtien, semmoisten hyvin tiiviitten tähtien törmäyksiä. Niiden massathan on vain muutamia auringonmassoja. Ja sitten on nähty, miten musta aukko nielaisee neutronitähden. Eli erilaisia tämmöisiä hyvin tiiviiden kappaleiden törmäyksiä näkyy näillä nykyisillä antenneilla. Toinen uusi energiamuoto saadaan mustan aukon ympäriltä, jossa musta aukko, pyörivä musta aukko muodostaa ympärille tämmöisen avaruuspyörteen. Se mustan aukon pyöriminen on niin vinhaa, jos ajatellaan tuommoinen 10 tai 100 auringonmassainen kappale ja pannaan se pyörimään nopeammin kuin tämmöinen rälläkkä, jota työmiehet käyttää. Siinä on noin 1000 kierrosta sekunnissa siinä rälläkässä, mutta nämä panee paremmaksi.
Eli ymmärretään, että siinä on melkoinen vauhti ja melkoinen voima tällä massalla, joka siinä pyörii. Se on niin suuri, että se panee avaruuden siitä ympäriltä pyörimään. Tämä pyörivän mustan aukon teoria onnistuttiin kehittämään valmiiksi vasta 1960-luvulla. Roy Kerr löysi tämän ratkaisun ja siinä huomattiin, että tämmöisen pyörivän mustan aukon ympärillä on paitsi tämä tapahtumahorisontti, jonka sisälle kaikki katoaa, myös semmoinen stationäärisyysraja, eli semmoinen soikea vähän ellipsi siinä ulkopuolella, jonka sisällä mikään ei voi olla paikallaan. Siellä koko avaruus pyörii niin, että vaikka pannaan raketti puhaltamaan toiseen suuntaan, niin se pyörii siinä mukana, se ei pääse siitä eroon. Eli tässä on uudenlaista energiaa, joka otetaan irti sieltä mustasta aukosta, tämmöistä huimaa pyörimisenergiaa. No Einstein ei uskonut, että tämmöistä koskaan löytyy. Hän huomasi kyllä yhtälöistään, että semmoinen näkyy, semmoinen pieni poikkeutus, mutta hän laski vain tässä maapallon tapauksessa, paljonko avaruus pyörii ympärillä. Se on niin vähän, että Einstein ei uskonut, että sitä koskaan nähdään. Nähtiin kyllä satelliittien avulla sitten 1970-lukua taisi olla. Mutta Einsteinin aikaan ei tunnettu tämmöisiä mustia aukkoja, ja Einsteinhan ei niihin uskonut. Sitten kun ne löydettiin, huomattiin, että niiden ympärillä tämä on sitten totinen tosi tämmöinen pyörimisilmiö. No Einstein keksi myös laaserin tai oikeastaan tämmöisen säteilymuodon, joka johti aikanaan laaseriin. No kun mä rupesin lukemaan tätä artikkelia, jossa Einstein muka keksi laaserin, mä sain lukea sen 10 kertaa läpi vähintään, ennen kuin pääsin vähän hajulle siitä, että missä siinä mainitaan tämä asia. Siellä on pitkässä artikkelissa yksi tämmöinen sivulause, jossa Einstein sanoi, että hän tekee tämmöisen kvanttimekaanisen hypoteesin, että esiintyy tämmöinen kolmannen tyyppinen energiahyppäys. Hän tutkii näitä kahta tavallista, eli kun elektroni tipahtaa alaspäin, niin se lähettää kvantin, sitä sanotaan emissioksi, tai kun kvantti osuu atomiin, niin se elektroni hyppää yhtä kerrosta ylemmäksi, sitä sanotaan absorptioksi. Mutta Einstein esitti hypoteesin, että täytyy olla olemassa semmoinen kolmas tapa, että kun ohi livahtaa kvantti, se voi tipauttaa elektronin, vähän niin kuin tuulenpuuska tipauttaisi jonkun linnun oksalta alaspäin. Ja tässä syntyy semmoinen kvantti tässä linnun tippumisessa, joka menee täsmälleen samaan suuntaan kuin se alkuperäinen kvantti. Se on täsmälleen samanmuotoinen, täsmälleen yhtä voimakas ja täsmälleen samalla aallonpituudella toimiva. Eli kun ensin tulee yksi kvantti, se sieppaa mukaan toisen kvantin ja siinä kulkee kaksi kvanttia yhdessä eteenpäin, täsmälleen samanlaisia. Tätä ideaa mietittiin ja kehiteltiin ennen kuin toisen maailmansodan aikaan opittiin todella muodostamaan tämmöisiä säteitä, jossa on täsmälleen samaan suuntaan liikkuvia, samalla aallonpituudella kulkevia teräviä säteitä mikroaaltojen avulla ja sitten 50-luvulla, 60-luvulla myös valon avulla. Nykyään tämä laser on melkein uusi oma tekniikan alansa. Eli kun miettii jonnekin kaupan itsepalvelukassalle, siellä koko ajan sähkövirran avulla pumpataan siinä optisessa lukijassa elektroneja korkeammalle tasolle ja sitten ne hyppii sieltä alas niin, että siinä muodostuu hyvin terävä, tarkka säde, joka pystyy lukemaan näitä koodeja ja sitten se lukee siellä laitteessa sen koodin ja antaa hinnan. Einsteinista lähti tämä kehitys. Mutta se oli kyllä, niin kuin joku tutkija sanoi, että älkää räpäytelkö silmää, kun luette tätä artikkelia, että muuten menee ohitse tämä Einsteinin ennustus, ja se on ihan totta, se on siellä hyvin huomaamattomasti sanottu.
No nyt sitten näitä ajan ja avaruuden arvoituksia. Ensin vähän semmoista, mitä Einstein keksi ja ajatteli, mutta sitten semmoista, mistä ei tällä hetkellä oikeastaan tiedetä mitään. Sitten seuraavan sukupolven Einsteinit saa johtaa tätä ideointia eteenpäin. Mikä on valon nopeuden merkitys? Jos sitä ajattelee nopeutena, niin se on todella outo, että se on sama kaikkiin suuntiin. Vaikka raketti menee 100 000 kilometriä sekunnissa ja siitä ammutaan eteenpäin valoa, jonka nopeus on 300 000 kilometriä sekunnissa, niin silti sen lähtevän valon nopeus on 300 000 kilometriä sekunnissa. Tai taaksepäin samalla tavalla. Se aina kulkee 300 000 kilometriä sekunnissa. Eli sitä ei ehkä kannata ajatella nopeutena. Kyllä, jos sen ajattelee pelkkänä nopeutena, eli valon kulkema matka jaetaan sillä kuluneella ajalla, sekä matka että aika suppean suhteellisuusteorian mukaan muuttuu, kun sitä katsotaan ulkopuolelta, ja se muutos on ihan samanlainen. Eli jos me lasketaan tämä tilanne, niin sieltä todella saadaan laskuista tulokseksi, että kyllä se nopeus on aina sama. Mutta se on ehkä parempi ajatella, että valon nopeus C, se on tämmöinen ajan ja avaruuden muuntosuhde. Meillä oli aikaisemmin tämä aine on tiivistettyä energiaa. Tässä ehkä voi ajatella, että aika on tiivistettyä avaruutta. Siellä on aina sama muuntosuhde. Ja se on 300 000 kilometriä sekunnissa. Yhtä sekuntia vastaa aina 300 000 kilometriä välimatkaa. Se on luonnon vakio, tämä C, joka esiintyy paitsi tässä aineen kaavassa E on MC toiseen, tässä valon nopeudessa, myös monessa muussa fysiikan kaavassa, joilla ei ole mitään tekemistä nopeuden tai valon nopeuden kanssa. Siellä on tämä sama C. Se on tämmöinen hyvin salaperäinen luku. Mutta tämä nyt osoittaa sen, että aika ja avaruus, ne on jollain tavalla samaa asiaa pohjimmaltaan. Mutta mitä ne oikein on? Matemaattisesti ne on yhdistetty jo silloin 1908. Minkowski, semmoinen matemaatikko, joka rupesi näitä Einsteinin ajatuksia miettimään, esitti tämän aika-avaruuden tai avaruusajan. Eli ne voidaan matemaattisesti yhdistää sillä tavalla, että aika on yksi ulottuvuus lisää. Se on neljäs ulottuvuus kolmen avaruusulottuvuuden lisäksi. Minkowski runoili tällä tavalla, niin kuin tässä nyt on, että tästä lähtien itsenäinen aika ja itsenäinen avaruus kuihtuvat pelkiksi varjoiksi, ja vain näiden kahden jonkinlainen liitto säilyttää itsenäisyytensä. Tässä kuvassa on aika-avaruudesta tipautettu kaksi avaruuskoordinaattia pois ja saatu tämmöinen kaksiulotteinen koordinaatisto, jossa avaruus menee vaakasuoraan ja aika pystysuoraan. Ja tässä on valittu nämä suhteet sillä tavalla, että valonnopeus on ykkönen. Se merkitsee, että siihen muodostuu tuommoinen valokartio. Kun valo lähtee tuolta, niin se etenee yhtä paljon ajassa ja avaruudessa. Mutta tätä ajan ja avaruuden yhteyttä, sitä sopii nyt sitten seuraavien sukupolvien Einsteinien miettiä, mitä tämä oikein tarkoittaa, millä tavalla tämä mahdollisesti pystytään ratkaisemaan tämä asia. Siellä aine- ja energian puolellahan päädyttiin tämmöiseen kvanttimekaniikkaan. Aine ja energia on kvantittunut. Jotkut tutkijat ovat viime aikoina tutkineet sitä, että myös aika ja avaruus on jollain tavalla kvantittuneet. En tiedä, päästäänkö sitä kautta eteenpäin. Sitten näitä aineen ja energian arvoituksia. Tämä kuva on muuten 1930-luvulta Belgian
kuninkaan ottama. Belgian kuningas ja kuningatar oli hyvin innokkaita valokuvaajia siihen aikaan, ja ne pyysivät Einsteinin joskus vieraakseen ja sitten panivat hänet kuljeskelemaan siellä puistossa ja ottivat hänestä paljon erilaisia kuvia. Siellä on ihan näitä hauskoja, kun Einstein kuljeskelee kuninkaiden puistossa. No nyt tämä aine ja energia. Siellä oli aikaisemmin tämä E on MC toiseen. Eli aine on energiaa. Ne on saman kolikon kaksi puolta. Atomipommissa ainetta voi muuttua energiaksi. Tähdissä ainetta voi muuttua energiaksi ja muuttuu koko ajan. Ja nyt se muuntosuhde C toiseen, joka siinä välissä merkitsee, että se on todella, todella tiivistettyä energiaa tämä aine. Siinä Nagasakin pommissa, joka pudotettiin 1945 Japaniin, jotta saataisiin maailmansota loppumaan, siinä muuttui noin 1 gramma plutoniumia energiaksi. Siellä oli enemmän tätä ainetta, mutta sitä ei kaikkea saada räjähtämään, mutta noin 1 gramma hävisi tästä aineesta ja se muuttui energiaksi. Ja tämä 1 gramma, se on T-lusikan kärjellinen plutoniumia, tuhosi yhden kaupungin ja tappoi 50 000 ihmistä. Eli se on todella tiivistä tämä energia. Auringossa koko ajan muuttuu ainetta energiaksi. Auringossa on nyt massaa niin paljon, että siellä voi tuhlailla. Joka sekunti auringon sisällä vetyä muuttuu heliumiksi. Joka sekunti noin 4 miljoonaa tonnia vetyä muuttuu. Se on se energia, jota me täällä käytetään, kun se tulee sieltä hiljakseen pinnalle ja sitten purkautuu ulospäin. Se antaa elämän tänne maapallolle ja kaikille näille muille planeetoille. No ehkä ei elämää, tai toivottavasti siellä on jossain elämää sielläkin, mutta kuitenkin energian antaa näille kaikille. Mutta aurinko on niin suuri massaltaan, että tämä 4 miljoonaa tonnia sekunnissa riittää miljardeiksi, 10 miljardeiksi vuosiksi. Aurinko ei toki pienene yhtään. Tämä energian ja aineen ero kaikkein konkreettisimmin hävisi mun mielestäni vuonna 2019. Siihen asti tämän aineen perusmittana oli käytetty sellaista kilon punnusta, jota säilytettiin Pariisissa. Se aikanaan tehtiin 1800-luvulla plutoniumista täsmälleen kilon painoinen massa, mutta tässä vuosikymmenien varrella on huomattu, että joko siihen tarttuu, vaikka se on siellä hyvin suojassa, niin siihen tarttuu pölyhiukkasia, taikka sitten siitä irtoaa atomeja, koska sen massa vähän muuttuu. Sen sijaan nämä laskut energioista alkoi tulla yhä tarkemmiksi ja tarkemmiksi. Energiaa pystyttiin lopulta mittaamaan niin tarkasti, että päästiin parempaan tarkkuuteen kuin tässä mekaanisessa massakappaleessa, josta irtoilee atomeja. Ja siinä vaiheessa päätettiin, että hylätään tämä mekaaninen kappale ja puhutaan pelkästään energiasta. Sitä varten vuodesta 2019 alkaen on kilogramma määritelty pelkästään energian avulla. No se on vähän mutkikas määritelmä, että sitä määritelmää tässä ei kannata sanoa. Mutta sen voi sanoa, että jos minut kokonaan muutetaan energiaksi, niin mä pystyisin tyydyttämään koko Suomen energiatarpeen yli 4 vuoden ajan. Kaikki voimalat, kaikki tehtaat kävis sillä energialla, joka tästä mun pienestä massasta saadaan. No sitä ei vielä osattaisi tehdä, ehkä joskus opitaan. Ja sitten yhä pahempaa tässä aine- ja energian yhteydessä oli se, että 1920-luvulla ranskalainen de Broglie esitti, että myös aine voi esiintyä aaltoina. Ei pelkästään niin, että säteily
jota aaltoliikkeeksi ajateltiin, voi esiintyä hiukkasina, vaan myös toiseen suuntaan, että aine saattaa esiintyä aaltoliikkeenä. Hän laski, että elektronin aallonpituus voisi olla sellainen, että se voitaisiin havaita, ja todella pari vuotta myöhemmin onnistuttiin havaitsemaan elektroniaaltoja, eli elektronia pantiin kulkemaan läpi pienistä raoista ja huomattiin, että siinä muodostuu interferenssikuvioita. Eli elektronit on aaltoliikettä pohjimmaltaan. Eli tässä on nyt sitten, mitä se aine on, mitä energia on. Ne on nyt selvästikin jotain muuta kuin aaltoliikettä tai pieniä hiukkasia. Sieltä pohjalta täytyisi keksiä nyt joku semmoinen idea, mitenkä näitä kuvailtaisiin yhdellä tavalla. Kvanttimekaniikka syntyi silloin 20-luvun puolivälissä. Se kuvailee tätä pienimmän mittakaavan maailmaa, mutta se kuvailu on niin abstraktia, että Einstein esimerkiksi ei sulattanut sitä ollenkaan. Einstein halusi jotain jämptiä, täsmällistä. Hän ei koskaan uskonut siihen, että nämä kvantit on pelkästään jotain todennäköisyyslaskentaa tai päättymättömiä matriiseja tai mitä ne nyt kvanttimekaniikassa esitetäänkin. Mutta siinä on, täällä aineen pienimmässä rakenteessa on tutkimista. Einstein yritti koko elämänsä loppuajan sieltä 20-luvun puolivälistä kuolemaansa asti vuoteen 1955 yhdistää tätä suhteellisuusteoriaa ja sähkömagnetismia. Hän ei siinä onnistunut. Tässä kuvassa hän on mieliharrastuksessaan purjehtimisessa. Joku sanoi, että vaikka Einstein olisi viimeiset 30 vuotta elämästään käyttänyt pelkkään purjehtimiseen, niin tiede ei olisi menettänyt siinä mitään. Totta on, että hän ei sieltä löytänyt mitään uutta. Mutta siinä on nyt sitten seuraavalla sukupolvella mietittävää, miten näitä peruskäsitteitä yhdistellään, aikaa ja avaruutta, ainetta ja energiaa. Tällä hetkellähän se tilanne, jos koitetaan kehittää tämmöistä kaiken teoriaa, niin kuin nykyään puhutaan, on se, että yleinen suhteellisuusteoria kuvaa hyvin näitä maailmankaikkeuden suurimpia asioita. Siellä on selvä yhteys näiden eri suureiden välillä. Massa aiheuttaa avaruuteen kaarevuutta ja hidastaa aikaa. Samalla tavalla kuin valonnopeutta lähestyttäessä aika hidastuu, samalla tavalla mustan aukon reunaa lähestyttäessä painovoima kasvaa niin suureksi, että aika hidastuu. Siellä on aika ja massa hyvin tiukasti yhteydessä. Toisaalta taas tämä kaareva avaruus ohjaa massan liikkeitä. Massapisteet liikkuu niin sanottuja geodeettisia viivoja pitkin, eli semmoisia mahdollisimman suoria viivoja pitkin siinä kaarevassa avaruudessa. Tässä kuvassa näkyy näitä avaruuden kaareutumisen ilmiöitä. Tämä on Hubble-avaruusteleskoopin ottama todellinen kuva, jossa on suuri galaksijoukko, mutta sitten siellä on näitä kaiken näköisiä kaaria, ylimääräisiä viivoja, jotka näyttää kuvausvirheeltä. Mutta todellisuudessa ne eivät ole kuvausvirheitä, vaan ne on semmoisia valon säteitä, jotka on kulkeneet siinä kaarevassa avaruudessa. Vähän satunnaisia reittejä siellä. Nämä galaksit kaareuttaa avaruutta ja kaukaisempien galaksien valo kulkee siitä ohi, niin ne tulee näkyviin väärässä paikassa ja suurennettuna vielä kaiken lisäksi, että tämä kaareutuminen myös vahvistaa kaukana olevien kohteiden valoa. Sitä varten tässä on tämmöinen sekamelska. Lähempiä
kohteita, nämä galaksit, ja sitten kaukaisempia kohtia, jotka näkyy tämmöisinä kaarevina kummajaisina. Suurimmat rakenteet pystytään selittämään hyvin yleisellä suhteellisuusteorialla, sekä koko maailmankaikkeuden rakenne, galaksien rakenne, tähtien rakenne, ja toisaalta taas kaikkein pienimmät rakenteet, siellä elektroni kvanttitasolla selitetään kvanttimekaniikalla. Kumpikin pelaa oikein hyvin siellä omassa valtakunnassaan. Mutta näiden yhdistäminen, se ei ole onnistunut. Einstein pohti 30 vuotta gravitaation ja sähkömagnetismin yhdistämistä. Nykypäivän tutkijat on toistaiseksi noin 40 vuotta pohtineet yleisen suhteellisuusteorian ja kvanttimekaniikan yhdistämistä, mutta siinä ei ole päästy puusta pitkään. Einstein ei sulattanut sieltä kvanttimekaniikasta sitä, niin kuin hän sanoi, että Jumala ei heitä noppaa. Ei voi olla niin, että siellä pienimmällä tasolla on vain jotain todennäköisyyksiä. Siellä täytyy olla jotain määrätympää. Kaikkein kauheinta hänelle oli se, mitä on myöhemmin sanottu aavemaiseksi kaukovaikutukseksi, sitä, että joku hiukkaspari on niin kuin samaa kokonaisuutta, vaikka ne olisi kuinka kaukana toisistaan. Tämän lomittuminen, joka on kvanttimekaniikan ehkä omituisin ja arvoituksellisin ilmiö. Yhdistäminen ei onnistu. Mutta nyt sitten te siellä, jotka olette kuuntelemassa seuraavan sukupolven Einsteinit, niin ruvetkaas miettimään, mitenkä yhdistetään aika ja avaruus, aine ja massa. Mä arvelen, että sitä ratkaisua kannattaa etsiä sieltä, missä nämä on kaikkein tiukimmin yhdessä sykkyrässä. Eli me mennään mustan aukon lähelle, mustaan aukkoon, jopa sinne sisälle singulariteettiin. Siellä nämä on hyvin tiukasti yhdessä. Esimerkiksi sieltä pyörivästä mustasta aukosta löytyy semmoinen omituinen horisontti. Siellä on tapahtumahorisontti ja sitten keskellä on singulariteetti, joka pyörivässä aukossa on semmoinen sormuksen muotoinen rengas. Mutta siinä välissä on yksi ylimääräinen horisontti, jonka lähellä tapahtuu äärimmäisen suuri sinisiirtymä. Tämä on semmoinen, joka esimerkiksi mulla ei mahdu kaaliin tämä asia, mutta periaatteessa tarkoittaa sitä, että siellä tulevaisuus määrää sen, minkälaista siellä on. Eli mustan aukon, pyörivän mustan aukon sisus määräytyy siitä, mitä tulevaisuudessa tapahtuu, jopa äärettömän kaukana tulevaisuudessa. Mitä kaikkea mustaan aukkoon putoaa, törmääkö se johonkin toiseen mustaan aukkoon, miten maailmankaikkeuden lopuksi käy. Kaikki se tulevaisuus määrää sen, mitä siellä sen ylimääräisen horisontin lähellä siellä mustan aukon sisällä on. Mä en ymmärrä tätä, vaikka pystyn näitä sanoja sanomaan, mutta siellä mahdollisesti löytyy nyt sitten tietä eteenpäin tässä näiden suurien ilmiöiden eteenpäin selvittämisessä. Einstein pääsi jonkun matkaa eteenpäin, mutta hänen teorioillaan nyt on ratsastettu 100 vuotta. Kestääkö toiset 100 vuotta, niin kuin Newtonin teoria oli 200 vuotta voimassa ennen kuin keksitään uutta, vai joko siellä joku teistä kuulijoista rupeaa huomaamaan, että aha, tästä päästään eteenpäin. Onnea vaan matkaan. Me nykyiset ei tästä mennä edemmäs. No niin, tämä oli se, mitä halusin tällä kerralla jutella. Okei, kiitoksia. Mä jäin tänne odottamaan, että tähän tulee joku tämmöinen kiitos ruutu.
Tulee. Tulee. Kiitos kuvista. Joo. Se täytyy kai olla näissä, jotka nettiin menee, koska muuten niin sen usein vaaditaan. Useimmissa kuvissa se, että ainakin tekijän nimi vaaditaan. Mä oon koittanut nämä kaikki kuvat valita sillä tavalla, että ne on todella public domain-kuvia, eli pelkällä kiitoksella mennään eikä maksaa tarvitse mitään. Hyvä juttu. Hei, tänne on tullut mukavasti kysymyksiä. Meillä on melkein 300 kuulijaa täällä linjoilla. Ja sovittiin tuossa Heikin kanssa, että seuraavat puoli tuntia käydään näitä yleisökysymyksiä, eli 19.30 lopetellaan. Eli kannattaa laitella sinne niitä kysymyksiä. Lähdetään liikkeelle. Ensimmäinen kysymys koskee Mileva Maricia, eli Einsteinin ensimmäistä vaimoa. Kysymys on, että mikä oli hänen osuutensa Albertin pohdintojen saattamisessa matemaattiseen muotoon? Kyllä varmaan Albertin kanssa näistä asioista jutteli siellä, että se toisen kanssa pompottaminen auttaa ilman muuta, niin kuin täällä meillä kotioloissa arjen kanssa pompotellaan asioita, niin se vie asioita eteenpäin, tai silloin Ursan aikana pompoteltiin. Varmasti samalla tavalla Einstein ja Mileva on yhdessä niistä jutelleet, kun hänkin oli matemaatikko. Mutta se, että hän olisi tavallaan yksin niin kuin jossain Skifi-romaanissa, missä kuvitellaan tätä rouva Einsteinin, että se olisi hänen keksintönsä tämä suppeampi suhteellisuusteoria, niin se ei varmaankaan pidä paikkaansa, mutta varmasti hän on auttanut huomattavasti. Joo. Sitten oli kysymys Bose-Einsteinin kondensaatista. Onko sillä jotain käytännön sovelluksia? No mä en nyt tiedä tästä puolesta fysiikkaa niin paljon, että mitä tällä hetkellä olisi. Mä en oikein usko, että tällä hetkellä on kovinkaan paljon, mutta yleensä näille tuppaa löytymään. Esimerkiksi laseria todella sieltä 40-luvulta alkaen 50-luvulta altaan kehitettiin ja nyt sitten 50 vuotta myöhemmin se on täyttä teollisuutta. Että katsotaan nyt, mitä 50 vuoden päästä löytyykö joku Bose-Einsteinin vehje, jota me jokainen käytetään tavallisessa elämässä. Se on kai tällä hetkellä vielä niin vaikeaa päästä sinne miljoonasosa Kelvinin päähän absoluuttisesta nollapisteestä, että ehkä ihan käytännön elämässä on vielä. Sitten kun me halutaan ottaa valo kiinni ja pitää se jemmassa, niin sitten me käytetään sitä. Joo. Sitten oli kysymys tämmöinen, syntyykö valosta eli fotoneista massaa mustassa aukossa? Jaha. Tähän mä en osaa vastata. Siis kyllähän energiasta, kun on tarpeeksi suuri energia, niin siitä syntyy hiukkas-vastahiukkaspareja, eli massaa pystyy energiasta syntymään, mutta että nimenomaan mustassa aukossa täytyy sanoa, että mun fysiikka ei riitä tähän, mutta arvataan, että kyllä syntyy. Tämä on ehkä kysymys, jonka voisi esittää uudelleen vielä viikon kuluttua, jolloin meillä on varsinaisesti mustista aukoista esitelmä, että kannattaa pistää korvan taakse, jos tätä haluaa vielä silloin kysellä. Ehkä löytyy vastaus. Voisiko valon säde jäädä kiertämään mustaa aukkoa vähän kuin planeetat tähteä? Joo, tämä on taas selvitetty asia, että voipa hyvinkin, että siellä on nimenomaan semmoinen yksi etäisyys, jolla valo kiertää mustaa aukkoa, ja se taitaa olla niin, että tässä mustan aukon valokuvassa, joka on saatu, se kirkkain kohta on just sillä etäisyydellä, että siinä todella on valon säteitä, tai tässä tapauksessa radiosäteilyn säteitä, jotka kiertää mustaa aukkoa ja säteilee kaikkein eniten, koska niitä on siinä niin tiheässä. Jep. Sitten oli vähän epäselvyyttä, että onko mustia aukkoja todella löytynyt vai ovatko ne vain teoreettisia? On, mustia aukkoja on todella löytynyt. Että niitä, siis tämä mustien aukkojen törmäys, gravitaatioaaltojen löytyminen oli viimeinen naula epäilyn arkkuun, eli sen jälkeen sitä pidetään, tutkijat ainakin pitää varmana, mutta kyllähän me Raimo Keskisen kanssa jo silloin 70-luvulla kirjoitettiin, että nämä tähdet, jotka sykkii epäsäännöllistä röntgensäteilyä hyvin nopeassa tahdissa, niin siellä täytyy olla seuralaisena
musta aukko. Ja tämä kuva on vahvistunut, että myös Linnunradassa on tämmöisiä tähdenmassaisia mustia aukkoja jo kymmenittäin tunnistettu. Niitä on ilmeisesti hyvin, hyvin paljon. Sitten vähän, joo, mihin tämä meidän kehoihin varastoitunut energia menee, kun me kuolemme? Jos se sillä hajoaa, niin, se hajoaa hiljakseen luontoon, että siinä ei tämmöisiä ydinreaktioita ei tapahdu, että siinä tästä energiasta ei tule uutta massaa, vaan tämä on tämmöinen luonnonläheisempi, yksinkertaisempi, enemmän kaikki kemiallinen reaktio, mitä meille tapahtuu. Ainakin hajottajat saa meistä ruokaa itsellensä, että sillä lailla. Ruokaa. Että joo, että ravinnoksi kyllä meitä käytetään. Että se on sitä auringon ravintoa, jota meihin on varastoitunut, ja sitä me jaetaan eteenpäin sitten kuoltuamme näille kaikille maanmatosille, ja keitä siellä nyt on meitä nautiskelemassa. Maanmatosille todellakin. Miten kvanttilomittumista testataan käytännössä, tiedätkö? No sitä ihan jo käytetään, että se ei ole pelkästään testaamisen asteella nykyään, koska sitä käytetään, rakennetaan semmoista kvanttikommunikaatiota. Eli siinä muodostetaan tämmöisiä hiukkaspareja, niitä osataan synnyttää, josta toinen on flip-tilassa ja toinen flop-tilassa, mutta ei tiedetä kumpi on kumpi. Sitten vaikka toinen viedään miten kauas tahansa ja katsotaan kummassa tilassa se on ja sillä hetkellä selviää kummassa on tämä toinen. Että tätä käytetään esimerkiksi kvanttikommunikaatiossa, jossa tehdään semmoisia varmoja systeemejä, joihin ei hakkerit pääse millään käsiksi, koska se on mahdotonta, jos he, no se on tekniikka erikseen, mutta esimerkiksi Kiinassa on tätä lähetelty jo kaupunkien välille ja siellä nytkin kiertää yksi satelliitti, jonka avulla tutkitaan tätä kvanttikommunikaatiota pitempien matkojen ylitse. Sitten on kysymys James Webb-avaruusteleskoopista, joka koki tässä vähän kovia eilen ja vähän tärähti ja sen laukaisu on jälleen viivästynyt, mutta siitä oli tämmöinen kysymys, että voisikohan se mahdollisesti löytää näitä valkoisia aukkoja, jos niitä on? No se näkee taas tarkemmin ja pitemmälle kuin aikaisemmat teleskoopit, että me ei vielä tiedetä, mitä kaikkea sieltä tulee vastaan. Tämä on ihan mahdollisuus. Mä en pidä sitä kovin todennäköisenä. Mä melkein luulen, että se Schwarzschildin ratkaisun alempi haara on pelkkää matematiikkaa, mutta en sitä koskaan tiedä, mitä tulee. Eli toivotaan, että pääsee onnistuneesti matkaan ja sillä löydetään taas jotain. Aikaisemmin kaikilla uusilla teleskoopilla on löydetty jotain uusia ilmiöitä, varmasti tälläkin. Aivan. Sitten tuossa kysymys primordiaalisista mustista aukoista. Kysymys on, että onko sellaisia tutkimuksia käynnissä, joilla koitetaan niiden olemassaoloa selvittää ja millä aikavälillä tuloksia mahdollisesti olisi odotettavissa? Kyllä sitä mun ymmärtääkseni koitetaan, että siinä on oikeastaan tämmöinen renessanssi tullut, että viime aikoina näistä alkurehdyksessä syntyneistä, eli mitä primordiaalinen sanoit, niin niistä mustista aukoista on ruvennut ilmestymään tutkimuksia yhä enemmän. Eli ne on se yksi mustien aukkojen tutkimushaare, joka on vahvoilla ja voimistuu koko ajan. Niitä ymmärtääkseni yritetään useassakin kokeessa, niin maan päällä, maan sisällä, avaruudessakin löytää niistä jälkiä, mutta mun tietääkseni ei ole toistaiseksi mitään löytynyt. Sitten olisi gravitaatiosta tämmöinen kysymys, että voidaanko gravitaation ajatella olevan avaruudessa olevaa tilaa tai tiheyttä, jossa massa voi esiintyä, eikä niin päin, että massa luo gravitaation? Sanooko mikään missään teoriassa suoraan, että asia ei voi olla näin päin? No mulla on semmoinen tunne, että tuommoisen teorian voisi aivan hyvin kehittää ja katsoa, mitä siitä seuraa. Siinä vähän päälailleen käännetään tämä asia, mutta tällä hetkellä
tarvitaan uusia ideoita. 40 vuotta on näitä vanhoja yritetty kehittää eteenpäin ja päätä vaan lyödään seinään, että siinä täytyy lähteä jollakin tavalla laatikon ulkopuolelta esimerkiksi tällä tavalla ajattelemaan, mutta se vaatii sitten melkoista kehitystyötä, matematiikkaa, fysiikkaa, niin kuin jalostaa tämmöinen idea oikeaksi teoriaksi. Hurjaa matemaattista vääntöä. Kyllä. Kvanttilomittumisesta tuli vielä jatkokysymys, että mitenköhän se nyt se lomittuminen sit saadaan aikaan käytännössä näissä käytännön sovelluksissa? Joo, täytyy sanoa, että nyt mä en tähän osaa vastata, että mä en ole kvanttimiehiä, että paremminkin tämä suhteellisuusteoria on mun alaani. Että täytyy nyt sitten, niin kuin sanoit, tulee tämä musta aukko. Kaveri, hän on kai fysiikkaa tutkinut sitten enemmän, niin ehkä sieltä puolelta. Tai sitten kääntyä näiden yleistieteen, Kari Enqvistin ja kumppanien puoleen. Joo, eli todellakin ensi viikolla tällä samalla Lepakko-kanavalla kello 18, 30. päivä marraskuuta Tommi Tenkanen, joka kirjoitti meille juuri kirjan Mustista aukoista. Hän tulee kertomaan aiheesta lisää ja tässähän on paljon selvästi Einsteinista on lyhyt hyppäys mustiin aukkoihin, kun sinne se hyppäys jo tässä tänäänkin tehtiin. Meillä ei tällä hetkellä ole ainakaan vielä tässä nyt lisäkysymyksiä tullut, mutta täällä on todella paljon kiitoksia ja tällaista huomioita, että tässähän melkein alkoi ymmärtää, tai ainakin tuli sellainen tunne, että on kiitelty selkeästä esitelmästä. Mutta jos ei ole nyt tässä lisäkysymyksiä, niin me kiitämme teitä, hyvät katsojat, ja todellakin tämä esitelmä on katsottavissa vielä jälkikäteenkin täällä Ursan YouTube-kanavalla, ja mä siitä leikkelen vähän alusta tyhjiä pois sitten, niin se on mukavampi katsella, ja se on siellä hamaan tulevaisuuteen, niin kauan kuin YouTube on pystyssä. Kiitoksia kaikille, nähdään ensi viikolla mustien aukkojen yhteydessä. Kiitos. Hyvä, moi.